Heippa. Täällä kuvassa tänään näkyykin vaan pikkunen kaistale sinistä taivasta ja nyt sä saatkin arvata, että missä me oikein ollaan tässä kuvassa. Kato säkin, Pinni. Mitäs sinne maalataan? Pinni vois kuiskata mulle. Joo. Pinni tiesi. Tästä tulee meri. Siellä se kimmeltää kauniina kesäpäivänä. Ja tässä kuvassa me ollaan meren rannalla ja sellaisessa paikassa, missä on paljon laivoja ja veneitä, laivoja lähtee ja tulee. Ja mikä semmoisen paikan nimi on, tiedäksä? Joo, se on satama. Ja tässä satamassa on kovin kiireinen tunnelma. Tässä näkyy tämmöinen iso laiva tässä edustalla, näkyy osa vaan tästä laivasta ja sitä ollaan juuri kovasti pakkaamassa lähtöä varten. Se laiva on lähdössä ihan toiseen maahan asti, eli sillä on pitkä matka edessä. Tälläkin laivalla oli kapteeni, joka juuri on tässä antamassa ohjeita miehistölle. Laivassa oli iso miehistö ja laivan oli tulossa iso lasti tavaraa vietäväksi ulkomaille ja oli tulossa matkustajiakin. Ja kapteeni katsoi tyytyväisenä, että merenpinta näytti sopivasti aaltoilevalta ja tuuli näytti sopivalta ja ei näkynyt synkkiä pilviä taivaalla. Ja kapteeni oli iloisella mielellä, että päästään kohta lähtemään ja juuri kun kapteeni oli huutamassa, että nyt lähdetään, niin juokseekin vielä viime hetkellä joku tyyppi sieltä. Joku mies tulee hirveän hengästyneenä sinne laivan kyytiin ja sanoo, että hei, päivää kapteeni, että pääsisikö vielä mukaan. Minä olen Joona ja minun pitäisi nyt päästä äkkiä ulkomaille. Ja Joona maksoi laivalipun ja kapteeni toivotti tuon Joonankin kyytiin sitten mukaan ja kertoi, että ollaan lähdössä tosiaan ihan merten yli muille maille kaukahille. Ja Joona oli tästä tosi iloinen, koska hän halusi nyt mahdollisimman kauas. Ja arvaa mitä, toi Joona oli oikeasti pakomatkalla. Ketäköhän se meni pakoon? Oliko siellä poliisit perässä tai rosvot? Ei, se meni pakoon Jumala. Voitko sä kuvitella? Joona oli nimittäin Jumalan palvelija ja Jumalan profeetta, sellainen, jonka tehtävä on viedä ihmisille Jumalan lähettämiä viestejä ja kertoa Jumalan suunnitelmista. Mutta nyt Joona oli saanut Jumalalta sellaisen tehtävän, että Joona oli sitä mieltä, että en mä halukkaan. Jumala oli käskenyt Joonan mennä sellaiseen kaupunkiin kuin Niinive ja kertoa siellä ihmisille, mitä Jumala oli pyytänyt. Ja Joona oli sitä mieltä, että hän ei nyt halua mennä. Se ei tykännyt nyt Jumalan suunnitelmasta. Ja niin se päätti lähteä pakoon Jumalaa. Ja siksi oli tullut tänne laivaa, että se lähtee ihan ulkomaille asti. Eikö se ole Joona vähän hassu siinä mielessä, koska Jumalahan näkee joka paikkaa. Mutta Joona ajatteli, että Jumala ei näe ehkä sinne ulkomaille. Varsinkin jos se menee vaikka vielä tuonne laivan kannen alle sinne ruumaan piiloon säkkien sekaan. Joona ajatteli, että Jumala ei näekään. Kapteeni ei tiennyt tästä mitään, vaan ajatteli, että saatiin yksi matkamies lisää ja niin laiva lähti liikkeelle. Ja Joona alkoi aika pian siellä nukuttaa siellä laivalla, kun se laiva siellä heilui kevyesti aallokossa puolelta toiselle. Ja se meni tuonne nukkumaan, se laittoi ehkä tuonne säkkien taakse pään piiloon ja laiva meni kovaa vauhtia eteenpäin. Mutta pian kapteenin ilme näytti huolestuneelta. Kapteeni rupesi katselemaan taivaalle ja siellä näkyy tosi synkkiä pilviä. Ja synkät pilvet hän tarkoittaa myrskyä. Ja myrskyhän tarkoittaa laivalle ongelmia. Ja varsinkin purjelaivoille nousi kunnon myrsky ja vaahtopäät. No aallot alkoi lyömään jo tuonne laivan sisälle ja laiva alkoi uhkaavasti täyttyä vedellä. Ja vaikka merimiehet yrittivät sitä äyskäröidä sitä vettä pois sieltä niin paljon kuin ne sai, niin
Sitä tuli koko ajan enemmän ja enemmän. Ja Joona vaan. Silloin kapteeni sanoi, nyt meidän on rukoiltava meidän jumalia. Miehistö uskoi kaiken maailman erilaisiin epäjumaliin ja he sit yrittivät rukoilla omia jumaliaan, mutta eihän epäjumalat auta. Ja silloin kapteeni muisti, että aina meillä on tuo yksi matkustaja, joka oli joku ihme tyyppi, että mennään herättää se. Ja niin kapteeni meni herättää. Kuule muukalainen, nouse ylös, me hukutaan, tää laiva uppoaa. Ja Joona nousi sieltä unenpöppörössä ja ja mistä se piti kiinni, että se pysyi tuolla laivan kannella pystyssä. Ja Joona tajus heti sillä hetkellä, voi ei, tämä myrsky on varmasti mun syytä. Mä yritin mennä pakoon Jumalaa ja nyt Jumala varmaan salli tämän myrskyn sen takia, että mä uskoisin. Kapteeni käski Joonaa rukoilla. Rukoile sinun Jumalaa, sinähän uskot johonkin eri Jumalaan kuin me, että jos se pystyisi auttaa meitä. Että me hukutaan, me tästä käy huonosti. Mutta Joona sanoi, heittäkää minut mereen. Kaikki on minun syytäni. Ja kapteeni sanoi, että hulluko sinä olet, että eihän me nyt sua mereen voida heittää. Mutta koska myrsky yltyy ja Joona vakuutti, että tämä kaikki on hänen syytänsä, että hänen Jumala on tämän lähettänyt, lopulta kapteeni suostui ja Joona heitettiin tuonne hirveisiin aaltoihin. Ja samalla hetkellä, kun Joona oli lumpsahtanut mereen, meri muuttui takaisin tyyneksi ja oli taas kaunis sää purjehtia. Olikohan Joonalle käynyt huonosti? Olikohan se hukkunut tonne mereen? Ei, vaan Jumala oli lähettänyt paikalle jättimäisen suuren. Raamatussa puhutaan, että suuri kala, mutta mä vähän luulen, että se oli ehkä tällainen. Siihen aikaan puhuttiin, että suuret kalat on valaita. Näin järkyttävän iso valas. Ja se olikin kiltti valas. Se nielasi Joonan ihan kokonaisena niin, ettei Joonaan sattunut yhtään. Ja Joona pääsi tonne valaan sisään, sinne vatsaan. Ja siellä Joonalla ei ollut sinänsä mitään hätää, että se pelastui tuolta myrskystä, mutta oli siellä varmaan vähän ällöttävää olla, kun siellä oli märkää ja limasta ja niljusta ja haisi varmaan joltain mädäntyneeltä kalalta ehkä. Siellä valavatsassa Joonalla oli aikaa rukoilla. Ja Joona rukoili ja sanoi Jumalalle, että anteeksi, mä luulin, että sua voi paeta ja mä en olisi niin millään halunnut mennä sinne Niiniven kaupunkiin, mutta Jumala, anna mulle anteeksi. Armahdat mut täältä valavatsasta ja mä meen sitten Niiniveen. Mä oon tosi pahoillani. Mä haluan olla parempi profeetta tästä lähtien. Ja Joona joutui kuitenkin tuolla valaan vatsassa sinnittelemään 3 päivää. Ja se on varmaan aika pitkä aika olla valaan vatsassa. Mun mielestä yksi tuntikin tuntuisi tosi pitkältä. 3. päivän jälkeen valalle alkoi tulla sellainen olo vähän kuin ennen oksennustautia on. Onko sulla ollut sellainen ällöttävä olo? Ja ehkä se valas röyhtäili ja ehkä siinä vähän sattukin vatsaa ja varmaan se äänikin oli aikamoinen, kun se sieltä se oksentaa, blump, se oksensi Joona. Ja Joona oli varmaan ensin mukkelis, mutta pääsi pian sieltä pystyyn ja ehkäpä se kiitti tota valasta, että kiitos kun pidit huolta. Ja valas vilkutti eväällänsä sille heipat ja lähti tonne plumpsista, se loikkas sitten tuonne mereen ja jatkoi matkaa tuonne syvälle. Ja Joona lähti heti sitten toteuttamaan Jumalan käskyä, Jumalan pyyntöä ja lähti kohti Niiniveen kaupunkia. Ja vei sinne sen sanoman, minkä Jumala oli pyytänyt. Ja se Joonan sanoma, mitä Joona kertoi Niiniven asukkaille, se pelasti koko kaupungin tulevaisuuden ja koko kaupungin elämä muuttui paljon paremmaksi sen jälkeen. Eli muistetaan mekin se, että ei Jumalaa voi mennä piiloon, eikä kannatakaan mennä, koska Jumala on aina meille hyviä suunnitelmia. Ja Jumala haluaa käyttää meitäkin, niin kuin Joonaakin. Et mekin voidaan kertoa ihmisille Jeesuksesta, vaikka joskus tekisi mieli mieluumminkin mennä piiloon kuin kertoa. Otetaan siinä kohtaa mallia Joonasta, että kuitenkin se osasi rukoilla ja pyytää anteeksi. Moikka!